real. Ei vittu, tää peli taas pukaa. Toni, tuu kattoo. Missä se on? On mitä helvettiä. Niin, mitä vittua? Another agent has joined your team. Eihän tässä oo mitään vikaa. Niin. Ota screenshotti. Joo, tuu tähän mun hartiolle. Tuu tähän olkapäille. Joo, mä otan sitä kuvaa. Kunnon tankki. Joo, mennään tänne pitkään. Mä testaan, saaks mä sitä korjattua. Kato ku... Pää tos... Ei se pääs... Pystyt sä rollaa sinne? Kyllä pitäis pysty rollaa sinne. En mä pää. Mitä helvettiä? Tuo sun jätkä putoo tolleen ja sit se... Silleen niinku et se olisi kuollut toi sun jätkä. Ai jaa. Mun pitäis saada jotenkin nähdä sitä sun pelikuvaa. Mulla ei oo, tää näyttää ihan normaalilta. Mut siis tää leijuu tää äijä. Joo, kannattaa johonkin portaisiin mennä tai kipeä vaikka auton päälle tota. Nyt mulla on aika samalla korkeudella. Voi jumala. Vittu mitä paskaa. Ensi taas sitä jostain. En mä, tää pukaas jotenkin. Pääsis tähän. No kun tää ei anna mulle mitään optioneita. Pystyt sä ampuu. Nyt se niinku nyt se korjaa. No niin, nyt se korjaa. Joo. Laitan tohon... Laitan tohon shotan tähän.